No niin, eli nyt olen Heinolan tullut. Annoin kameran lainaa, joten kuvaan tän nyt puhelimella. Kamerassa on tällä hetkellä itse asiassa sinne jäi vahingossa. Muistikortille mun söi 4,2 litraa koktailpiirakoita. Se oli 93 koktailpiirakkaa. Tarkoitus oli syödä 100, mutta se jäi pikkasen vajaaksi. Mutta kuitenkin ihan niinku heittämällä taas uusi ennätys määrällisesti, eli 4,2 kiloa ja siihen vedet päälle, niin rupeaa olemaan se kapasiteetti ihan ok, ja lisää on kyllä tarkoitus sitä kehittää. Join myös yksi päivä 4 litraa noita Sportifilin proteiinijuomia ja 2 litraa siihen päälle vettä. Eli siinäkin niinku, vähän niinku uusi ennätys. Se nyt meni treenistä se, eli sitä en kuvannut, mutta kuvasin ne cocktailpiirakat. Ne julkaisen jahka, saan muistikortin takaisin. Tämä on tosiaan vaan puhelimella, eli antaiksi paskalaatu. Tällä viikolla harjoittelin pullosta vedenjuomista mahdollisimman nopeasti 1,5 litraa, koska on niitä nähnyt noita videoita, missä juodaan sitä alle sekuntia puhistamalla se, ja ne oli ihan makeen näköisiä, niin piti itsekin kokeilla. Sitten en ole hirveästi treenejä, en ole nyt kuvaillut, mutta edelleen kyllä ihan niin kuin treenaan melkein joka päivä, tai 6 treeniä varmaan tulee viikossa, josta osaan sitten ihan tällaista jotain taitohömppää, ja sitten 4 kertaa viikossa on ihan voimahommia. Nyt on peruskuntokaus menossa, ja tuli taas peräseltyä tuollain 70 kilon yhden käden punnerus levytangolla, jonka kanssa laitan. Mutta tässä on noin pätkät niistä mun 1,5 litran vedenjuomisista. Eli 1,5 litraa vettä. Ja tämä on ensimmäinen harjoitus. Mennään sinne vielä. Vaikea saada tosta ihan loppua tuolta. Mut tuleeko siitä kuinka paljon yli? Ei sitä hirveesti tuu. Nyt se meni aika tyhjäksi. Mut nyt ehkä tuli enemmän yli. Nyt oli kova. Ei oo muuten rannesta. Eikä kyynärä lämmittimiä. No niin. Hyvä.